Tervetuloa tänne Areena-näyttämölle, jos me harjoitellaan palkkamurhaajan painajan nimistä komediaa, Francis Weberin komediaa. Ja tää on ihan nerokas tää kattaus tässä, tää lavastus. Ja tässä on kaksi hotellihuonetta, jossa on välissä näkymätön seinä, joka siis mahdollistaa kaikki huikeat komedialliset kohtaukset. Ja olen tämän näytelmän ohjaaja Mika Irtovaara. Tämä on mun ensimmäinen ohjaus tässä talossa Helsingin kaupunkiteatterissa. Mun täytyy sanoa, että mut on otettu ihan järjettömän hyvin vastaan koko työryhmä. Varsinkin näyttelijät. Meillä on ihan huikea casting tässä. Ja ne on ottanut mut tosi hyvin vastaan. Meidän pitäisi alkaa harjoitukset ihan just. Ja kerran katsoa, mitä täällä tapahtuu. Täällä on aamukahvi menossa. Tää on parasta ollut tässä harjoituksessa, nää aamukahvit. Täällä saa kyllä nauraa itsensä ihan tärviällä. Täällä riittää niin hyvä Mennään katsoa, mitä se tapahtuu. Moi! Voitais aloitella jo pikkuhiljaa. Et jos aloitettais siitä, missä Iikka ja Antti tulee sisään ja jatketaan siitä sit Santerin tuloa. Mä menen jo sinne oottelee, että jatkakaa mikä tahansa oli kesken, niin tulkaa sit kun ehitte. Jes! Hyvä meininki.